No niin, eli tänään me tehdään tämmönen kala puli. Tähän tarvitaan 2 eri väristä paperia ja sitten valkoista paperia. Aloitetaan, tästä tulee punainen kala. Eli nyt me taitetaan tää niin, että siitä tulee tämmönen pieni neliö tai kolmio, mutta kun se leikataan, niin siitä tulee neliö. Eli leikataan noin. Eli nyt meillä on 4. Sitten avataan se 4 ja taitetaan tää näin. Ja sitten toiselta puolelta samalla lailla. Niin, että siitä tulee vähän tämmönen leijaa muistuttava. Sitten avataan se ja aletaan leikkaamaan tähän viivaan asti. Niin tämmösiä halkioita. Tää elävöittää sitä meidän, se tulee tää kalan selkä. Nyt voi tehdä niin pitkälle kuin haluaa. Eikä tarvi välttämättä olla saman paksusiakaan. Noin. No, pistetään vielä 1. Noin. Sitten kun sen avaa, niin se näyttää tältä. Ja sitten pyöristetään vähän tätä, ettei siitä tule ihan terävä. Tästä tulee nyt tämmönen kala. Näin. No sitten käännetään taas tää ympäri. Ja laitetaan liimaa näihin sivuihin. Ei tohon leikattuun osioon, vaan näihin. Tähän reunataitokseen. Ja sitten liimataan tää täältä yhteen. Niin, että nyt tämä muistuttaa vähän jäätelötötteröä. Noin. Sitten tästä kalan värisestä, eli tällä kertaa punaisesta, mä oon leikannut valmiiksi jo tämmösen leukapalan. Laitetaan tänne liimaa. Ja liimataan se tänne suuhun. Niin saadaan alaleukakin sille kalalle kivasti. Noin. Ja sitten puuttuisi vielä eväät ja ne leikataankin sitten. Otetaan toisen värinen paperi. Ja sitten tehdään 2 eri kokosta tämmöistä sydäntä, pienempi ja sitten vähän isompi. Noin. Ja nyt tää pienempi liimataan pyrstöksi. Eli liimaa tonne
Ja sitten laitetaan se tänne kalan pyrstöön. Noin, nyt sillä on pyrstökin jo. Sitten laitetaan tää isompi sydän kahtia tästä taitoksen kohdalta. Näin. Ja sitten laitetaan sinne liimaa. Ja tää liimataan tänne eväksi. Noin. Ja sitten vielä toinen. Nyt se kala pääsee uiskentelemaan kivasti. Ja tää tänne suunnilleen samaan kohtaan. Noin. Voi täältä suun sisältä vähän painaa, niin sit sen saa paremmin sinne. Ja sitten leikataan vielä kieli sille kalalle. Niin saadaan se elävämmän näköiseksi. Noin. Ja tää kappale liimataan sitten tonne suuhun. Pistetään siihen kauttaaltaan liimaa. Ja laitetaan se tänne kieleksi. Noin. Ja mikäs siltä sitten vielä puuttuu? Totta kai sen täytyy myöskin kalan nähdä jotain uintireissuillansa, eli mä oon piirtänyt silmät valmiiksi. Ihan vaan valkoiselle paperille ja mustalla tussilla. Mielikuvitusta saa totta kai taas käyttää tässäkin hommassa ja pistää sen tuohon silmän paikalle. Ja toinen vielä. Pistetään, olisikohan suunnilleen tossa. Noin. Nyt meillä on hei kalakaverukset. Ja näitäkin voi, jos tekee oikein monta erilaista, niin laittaa roikkumaan läheltä seinää vaikka siniselle taustalle, niin saa kotiin tämmösen akvaarion. Moikka!